Syttyy. No terve. Niin siinä vaan kävi, että vielä joutui tuvan lämmitykseen. Kyllä muuten meni kelit kylmäksi. Ei ole varmaan tuolla tuvallakaan, kun liekö 15 astetta, niin pakko oli lähteä vähän keskusuuniin virittelemään vielä tulia. Tässähän tää on. Suahan tupaa lämpimäksi. Mut joo, mulla on oikeastaan tämän päivän askareina niin vielä on puun ajoa, niin lähdetään vähän katsomaan pihalle mikä meininki. Joo, elikkäs tämmönen tilanne. Tässä nyt on vähän tuolta rannalta ajoin kuaveltiin ja näin, niin tämmöstä puuta. Pikkusen pekehtynyt tähän tuo jo vähän on, mutta löytyi tosiaan tästä läheltä tarjoutui mahdollisuus suohan, niin muutama kuorma, niin mä sanoin, kyllähän me nyt nuo otan jotta nuohan mennöö keskusuunipuuna vielä ihan täysin jään, kun pikkusen isommaksi halakoo ja jättää, niin ihan jymäkkää puuta siinä tarkoituksessa niin ihan hyvin. Jättää sitten tosiaan sieltä juurikasta, kun tulee sitä tuoreempaa, niin tekee niistä sitten saunapuuta ja tuonne mökkilöille puuta. Niin nämä on ihan vahvoa silleen, tai vahvoa on, mutta keskusuunipuuna niin pallaa. Kyllä ne lämpöjä antaa. Niin ei muuta kuin käydään tyhjentämään kuormaa. Nyt saakin kääntyä toiselle kyleelle. Mä toiselta puolelta kuormannut. Saa vähän venytetty rankoa, ei ole ihan yksipuolista hommaa. Me ollaan tosiaan, me arvelin, että nää tänään nyt tässä ajelen, niin nyt me saisin tän pois sitten tän mehtäkärryn traktorin perästä ja semmonen ajatus, niin pääsee sitten tonne mansikkapellolle ja näin, että pitäisi vähän harjailemaan lähteä noita vanhoja, mistä muovia revitään, niin niitä käydään ottamaan pois ja tällaista. Niin olisiko se siinä johon, niin tekö vähän tänne vähän. Siihen se pyörähtää tuon. No. Pyörähtää tuon jalan piehään. Tassun piehään. Meillä muuten eilen oli niin melkoinen myräkkä tiellä Kesälahdella ja taisi olla aika lailla koko Itä-Suomessa, niin oli sato ihan rakkeita ja vettä pieksi ja sähköt oli meillä poikki. Milloinhan ne meni varmaan joskus 6-7 aikoja olisiko mennyt ja puolen yön aikoja tuli varsin takaisin. Kävin tossa sen pahimman saderuppeaman jälkeen kaupalla vielä kirkolla, niin oli tuohon Kutostiellekin niin kuotuna yksi puu, siinä ei ollut kuin toinen kaista auki. Ei siinä ollut silloin vielä mitään. Kaveri sanoi, että sitten hän myöhemmin ajoi siitä. Sitten oli paloauto siinä jo ohjaamassa vähän liikennettä ja näin. Semmoista pientä happeningia. Mutta tuli kyllä tää kylmä ilma nyt sitten siinä tässä rytinässä, niin ihan oikeesti joutuu tupia lämmittelemään. Nyt on vähän silleen sen näköinen. Olisi parempi, että pitää tuo kourasylinderi. Ei puttu, jää vähän huonosti. Sinne myönnä. Asetellaan. Näähän on kyllä toisaalta, nää on semmoista jo vähän niinku puolikuivaa. Mut näitä ei paljon tarvii. Kun halakasoo, niin saa aika isoksi jättää.
Nää kun on kesäsäkissä, niin laittaako säkkiin tai miten, mutta on kyllä kuivua sitten varmasti poltella syksyllä. Tää kun ei oo tuota jatkoja, niin pitää aina nostaa ja kääntää tuota puomia, että ulottuu nostamaan tuonne sitten. No kyllä sitä vaan puuta on nyt tälläkin ajettu tuossa ommiin tarpeisiin ja vähän ajoin tuossa muillekin välillä tai kaverille. Kone on pelittänyt hyvin. Taas pestä tuo takalasi, kun vaikka aurinko vähän paistaa, tai vaikka aurinko ei näytä, että paljon paistaa, niin sen verran hääkäsee, kun on likainen tuo lasi. Näin on aina nähdä. Joutuu sokkona nostelemaan. Jos ois pannut tuohon laittaa. Siihenhän nuo jäi. En tiedä mitä te ottaa mieltä, vaan minun mielestä on ihan hyvää nyt, jotta pikkusen tuota viileni tää keli. Kyllä se tuntuu, että niin vauhdilla nyt taittaa kesä tulla. Vähän niin kuin jotenkin, että tässä ei kestä mukana, mutta kyllä tää olihan se odotettavissakin. Sitten parempi tässä vaiheessa, että se jarruttelisi eikä sitten tosiaan kesäkuussa ja kesäkuun lopulla hirmu kylmiä keliä. Osaa se siihen nähdä tietysti tehdä sittenkin. Se on tuo tassu tuolla, että se ei mahu nousi. Ja aio vähän eteenpäin. Hirmu pitkälle tullut. Ai niin se yksi ranka jäi tuohon roikkumaan. En nimittäin tätä nähnyt ennen. Se kun putos tuohon. Noin. Siinä se. Joo, siinähän ne nyt on. Tässäkin on nämä isot tälleen, niin mie vähän tälleen ristikoin. Niin nämä on hyvin ilmavasti, kun näistäkin kuoret melkein lähtenee pois, niin ne jo kuivaa siinä nyt. Ja nääkin jos pitemmäksi aikoo, niin vaikka olisi vähän ilmavammin, niin sitten nää pitää yrittää tästä tehdä poikkeen, niin saa kuivamaan näistä. No. Ei mulla nyt oikeastaan tässä sen kummempaa, mä vaan arvelin, että me käynnistellään kameraa välillä. Tämmöstä tänään ja vähän on viime aikoina ollut jotenkin semmonen haasteellista nyt. Jotenkin semmonen ei oo nyt oikein meinannut nää kuvaushommat lähteä käyntiin. Yrittää tämmösiä lyhkäisiä nyt tässä tehdä, niin pysyis sitten tää homma virreillä. Mutta eipä mitään, niin kiitoksia tämän videon katselusta. Palaillaan taas. Eiku morjens.